Kangassala, harjujen, järvien ja ennen kaikkea tekevien ihmisten kaupunki. Tässä podcastissa sukelletaan paikallisten yrittäjien tarinoihin. Kuullaan niin onnistumisista, virheistä ja rohkeista päätöksistä. Olitpa se sitten yrittäjä, yrittäjähenkinen tai vain utelias. Tervetuloa matkaan. Täällä puhutaan yrittäjyydestä suoraan. Tämä on Alalla podcast. Täällä me ollaan studiossa ja meillä on meidän vieras istunut meidän sohvalle. Kukas sä oot? Mä oon Kieksin Sami. Moni tuntee varmasti dokumentin tekijänä ja mä oon yrittäjä myöskin. Kyllä. Tehnyt tapahtumatuotantoa myös 10 vuotta. Yhtä pitkään kuin dokumentteja. Hei, se on kulkenut siinä rinnalla koko ajan. Joo, mä laskin just, että syntymäpäivät tavallaan on tullut, että 10 vuotta dokumentaristiuraa ja sitten myöskin tapahtumatuottajan puolellani. Joo. Milloin sä huomasit, että se on semmoinen, mitä sä haluaisit niin kuin yrittäjänä tehdä? No kyllä se oli oikeastaan silloin lapsuudessa ja mä halusin niin kuin media-alalle tai niin kuin mun haaveita oli astronautti, lentäjä tai poliisi. Tai sitten tietenkin niin kuin tämä, että joku tämmöinen näyttelijä, käsikirjoittaja, ohjaaja. Joo. Ja kyllä se aika lailla siinä niin kuin teini-iässä lähti sitten jo muotoutua siihen, että kyllä musta niin kuin yrittäjä varmaan tulee. Kyllä. Ja se lähti oikeastaan kaverin kautta sille, että mun moni kaveri oli niin kuin alkanut tosi nuorena yrittäjäksi. Hei. Oikeastaan heti 18-vuotiaana. Wow. Ja sitten tavallaan niin kuin mä ajattelin, että no hei, ehkä mustakin voisi tulla sitten yrittäjä, että toi kuulostaa siltä. Eihän se tietenkään helppoa se alku ollut, kun mä en käynyt mitään niin kuin tavallaan kouluja siihen, enkä ottanut mitään kursseja, niin kuin mitä kannattaisi ehkä ottaa. Että kyllähän se alku oli vähän semmoinen kivinen tie, mutta kyllä tässä kun on sen verran pitkään ollut yrittäjänä, niin kyllähän tässä nyt on oppinut tämän homman. Kyllä, just näin. Tietää, miten toimii ja toistaa niitä hyväksi havaittuja juttuja. Miten sä oot toiminut tosiaan monta vuotta jo, niin mitä sä ajattelet, että sus on tapahtunut jotain muutoksia tai huomaatko sä, että jotain piirteet sus on muuttunut sieltä ihan alkuajalta? No kyllä mä huomaan, että varmaan kun mä olin ennen semmoinen aika kova ottaa riskejä nuorempana. Eli kokeilin kaikki. Mullahan on ollut aikaisemmin tosi suosittu verkkosivusto myöskin, mitä mä oon pyörittänyt. Joo. Ja näin poispäin. Niin silloinhan lähti, niin kuin, aina kun sai niin kuin jonkun hullun idean, niin sitä lähti vaan heti tekemään. Kyllä. Mutta nykyään se on sit enemmän sitä, että kun on pienten lasten isä ja näin, niin totta kai niin kuin on vastuussa muistakin kuin itsestään. Kyllä. Niin totta kai sitä miettii sitten vähän, että minkälaisia riskejä sitä kannattaa ottaa, että vähän koko talous ei kaadu ja kaikki ei mene niin kuin mönkään sen takia. Just näin, vähän enemmän harkintaa niin kuin itsellekin siihen päätöksentekoon. Joka on toisaalta tavalla, että se riskienottokin on niin kuin nyt kun kiireisenä ihmisenä, niin puhelin soi koko ajan. Laitetaan toi äänettömälle, niin toi piriset tuolle. Noin. Niin se, että kyllä se riskienottokin on tosi hyvä asia. On. Ja kyllä sitä kaipaakin tietenkin vähän, että olisi vielä sitä rohkeutta samalla tavalla kuin nuorena. Mutta toisaalta ei. Kyllä. Sä oot tehnyt tosi merkittäviä yhteiskunnallisia, tai käsitellyt merkittäviä yhteiskunnallisia aiheita sun noissa dokumenteissa, niin huomaat sä, tai onko sun mielessä joku aihe, mikä olisi semmoinen tabu ehkä, mistä sä et niin helposti lähtisi tuottaa? Kyllä se mun niin kuin, tavallaan tavaramerkki varmasti on ollut se, että mä oon halunnut aina tehdä sellaista aiheesta, mistä muut ei uskalla tehdä. Kyllä. Ja muutenkin niin kuin sellaisia aiheita, jotka on vaikeita. Että ei mulla oikeastaan ole sellaisia tabuaiheita. Joo. Että kyllä oikeastaan mitä enemmän tabu se aihe on, niin kyllä mä ennemmin sit haluaisin tehdä just nimenomaan siitä dokumentin. Kyllä, niin oikein voimavara tai semmoinen niin puskee sitä. Niin, paljastaa jotakin uutta ehkä semmoista asioista, että mitä ei niin kuin käsitellä ja josta ei hirveästi puhuta. Kyllä, ja se avartaa sitten muidenkin tietoisuutta, että se on tosi tärkeässä roolissa siinä, että kyllä. Kerrot ja näytät, että mitä se on, se elämä missäkin. Onko kun sä oot semmoisessa vaikeissakin tilanteessa ollut ja on ollut semmoisia varmasti haastaviakin kohtaamisia, niin mistä sä saat sen voimavaran, että sä pusket ja pystyt käsittelemään ne asiat? Niin, tuo on hyvä kysymys. Kyllähän tavallaan, jos multa 5 vuotta sitten kysytty, että vaikuttaako tämä sun mielenterveyteen tai jaksamiseen tämä sun työ, niin voisin sanoa, että ei tämä vaikuta. että ihan hyvin pystyn tässä niin kuin arkea elämään, mutta kyllä tässä 10 vuoden jälkeen pakko sanoa, että kyllähän tällä vaikutusta on. Että jos sä koko ajan niin kuin näet sitä yhteiskunnan niin kuin nurjaa puolta niin sanotusti ja sitä puolta, mistä tavallaan asiat ei ole ihmisillä hyvin, sä näet ihmisten hätää, kärsimystä, tällaisia asioita ja osahan ei koskaan päädy mihinkään dokumentteihin. Niin kyllähän sillä oikeasti on vaikutusta. Ja kyllä mulla nykyään on tuo urheilu, että ennen kuin se oli ehkä nuorempana sitä, että nollattiin ja vedettiin pää täyteen joskus viikonloppuna ja mentiin tuolla
toreilla ja turuilla, niin, niin nyt on enemmän tullut se urheileminen takaisin siihen, että luonnossa liikkuminen ja Kangasallahan täällä on hyvä käydä lenkillä ja lenkkimaastoja ja muita. En ole vielä kaikkiin paikkoihin tutustunut, mutta nyt on kesäaikaa. Kyllä, kesä edessä. Kyllä. Meinasin tuohon palatakin, että onko sulla vielä muodostunut mitään tiettyä paikkaa Kangasalla, että mihin sä meet rauhoittua tai hakea sitä tasapainoa sit sille mulle? No mulla on semmoinen rutiini, että kun mä vien lapset päiväkotiin, niin sit mä menen tuohon lähikahvilaan sit aina niin kuin käymään kahvilla. Oi, ihana rauhoittuminen oma aika siihen alkuun. Mä luen siinä uutiset ja katon aamun asiat ja juon sen kahvin ja jonkun lohipiirakan syön siinä. Ja sitten sillä mä jaksankin sit oikeastaan sen puolen päivän asti lounaaseen asti. Joo. Sitten pääsee porskuttaa. Sitten näin, että tavallaan toikin on tavallaan mulle on tärkeää tullut niinku semmoiset rutiinit, että niitä pitäisi olla jokaisella ihmisellä niinku hyviä rutiineja. Kyllä. Koska sitten kun ne rutiinit katoaa, tämänhän näkee myös näiden syrjään jääneiden ihmisten elämässä. Että kun rutiineja ei ole, niin sitten oikeasti se elämä lähtee aika äkkiä lapasesta. Kyllä. Kellä vaan meistä. Kyllä, ja sitten se niinku vähän luisut vaan mukana, etkä tiedä mitä tulee ja mitä kannattaa se ehkä sitten taas tehdä. Jep. Huomaat sä itsestäsi, että sulla on jotain ohjaavia arvoja niin kuin yrittäjänä, mitkä vie sua eteenpäin, tai tämmöisiä niin kuin kohtaamisia? No totta kai niin kuin ihmisarvot on mulle aina ollut tärkeitä ja niin kuin semmoiset, niin kuin kohdellaan tasavertaisesti kaikkia. Kyllä. Et nythän mä lähdin tuohon Kangassalan Prideinkin mukaan, kun mua kysyttiin siihen suojelijaksi. Joo. Vaikka moni ei välttämättä mieltäisi mua mitenkään tällaiset niin kuin seksuaalivähemmistöjen puolesta puhujaksi tai näin, mutta ihan yleisesti niin kuin mä ajattelen, tasa-arvo on hyvä asia ja että jokaisella pitää olla mahdollisuus olla oma itsensä. Kyllä. Ja mä ajattelen aina sillä, että sä et vahingoita muita sillä omalla tekemisellä, sä voit olla ihan mitä sä haluat. Kyllä, no nimenomaan. Että kyllä se on tietenkin yksi tämmöinen niin kuin ihmisarvot asiat on tärkeä asia. Joo, ja se kertoo niin kuin paljon susta, kun sä teet niin kuin tosi laajan skaalan niin kuin erilaisten ihmisten kanssa niin kuin töitä, niin se on tosi tärkeää varmasti, mikä viestää. Kyllähän tässä pitää niin kuin avarakatseinen olla tietyllä tavalla. on, ja pitää niin kuin osata niin kuin asettua sitten ehkä sinne saappaisiinkin. Kyllä. Että sä pääset siihen niin kuin jutun juoreen kiinni. Haluatko sä vähän avartaa meille, että mitä tapahtuu seuraavaksi? Onko sulla jotain tiettyjä tuotantoja? Joo. Kyllä mä uskoisin, että Kieksi-dokumenttisarjaa Ylelle jatketaan vielä 3. tuotantokausi. Joo. Eli sinne on tuossa 6 jaksoa ja ehkä 1 ekstra jakso lisäksi. Ja aika lailla tämmöisiä yhteiskunnassa pinnalla olevia ilmiöitä, mitä se sarja muutenkin käsittelee ja nuoria kiinnostavia aiheita. Mutta kyllä ne kiinnostaa vanhempiakin. Että kyllä me katsoo paljon vanhoja ihmisiä, katsoo myös sitä ohjelmaa. Ja sitten digihuijauksista tulee nyt 4. uusi sarja 6 osaa. Marraskuussa. Joo, no se on kyllä ihan ajankohtainen ja siinähän niin kuin hairahtaa ne vanhemmat kuin ne nuoremmatkin. Joo, nuoremmat myös. Että se on kyllä pakko sanoa, että ketä vaan meistä voi huijata. Kyllä. Oli juuri tuossa Finanssialan tilaisuudessa viime torstaina ja siellä pidin tämmöisen lyhyen puheenvuoron ja korostin sitä, että kukaan ei niin kuin korkeakoulutettukaan ole turvassa. Että se on itse asiassa yksi vaaran paikka, että kuvittelee, että minua ei voi huijata. Kyllä. Tästä tuli mieleen yksi lisäkysymys, että onko näet sä, että tekoälyllä on tässä niin kuin iso rooli? On sillä iso rooli, että niin hyvässä kuin pahassakin, mutta nythän me vasta opetellaan sitä, että mitä niin kuin hyvää se voi tuoda ja mitä pahaa se voi tuoda. Mutta totta kai tekoäly on mahdollistanut näitä huijauksia. Ensinnäkin tavallaan, kun sä pystyt eri puolta maapalloa kääntämään suomen kielellä jo todella hyvin tekstejä. Että kun ennen vanhaahan se suomen kieli suojeli meitä vähän niin kuin tietynlaista huijauksesta. Osasi ehkä lukea vähän. Että Niin. Joo, että nyt ei ole ihan sellainen niin kuin kantasuomalainen välttämättä tai näin, että on huijaus. Mutta nythän se on niin kuin hyvä se tekoälyn käännös, että et sä voi sitä oikeastaan enää erottaa. Kyllä. Ja nykyään jopa niin kuin on niin hyviä niin kuin tekoälyn puhumiakin tavallaan tämmöisiä tekoälyjä, joita se pystyy puhumaan ja puhumaan suomea. Kyllä, juu, ja milloin napataan kenenkin ääni ja mitä ikinä, että se on mennyt tosi semmoiseksi. Ja sitten ehkä nostaisin tämmöiset laittomat, niin kuin, no mä nyt kutsun niitä laittomiksi tavallaan niin kuin tekoälysovelluksiksi, kun meillä on niin kuin vaikka ChatGPT ja nämä niin kuin tunnetut lailliset versio, niin onhan meillä sitten olemassa, että kun sä maksat pikkusen enemmän, puhutaan niin kuin jostakin alle $100 tai 100 eurosta, niin sitten sä voit väärentää passeja ja tehdä ihmisistä alastonkuvia ja vaikka mitä niin kuin laitonta, pomminteko-ohjeet, ihan mitä vaan. Että sun ei tarvi olla enää, sun ei tarvi osata rikoksia. Kyllä. Kun sä voit olla rikollinen, niin kuin, jos sulla on rikollinen mieli. Kyllä, ne tulee niin kuin tarjottimella sulle, kun vähän oot rahaa. Mä en edes tiennyt, toi oli aika kyllä tavallaan niin kuin, kyllä tämä maailma on menossa sellaiseen suuntaan, että kyllä meidän pitää niin kuin aika hereillä olla koko ajan. Kyllä, ja toivotaan, että toi tulee myös ehkä niinku, tommosia niinku
matkalle myös mukaan, että sitä niin kuin näytetään ja sitten kerrotaan myös niin kuin noille nuorille. Kyllä. Tosi tärkeä taito. Medialukutaito joo, mutta sitten vielä toi tekoälyn tuomat asiat. Juuri näin. Sun uralle on mahtunut kaikenlaista. Osaatko sä nimetä jotain käänteentekeviä hetkiä? No joo, kyllä varmasti niin kuin käänteentekeviä hetkiä on ollut 2020, ootas nyt mä mietin, 2015. Mä olin ollut yrittäjänä kuitenkin silloin jo suurin piirtein 5 vuotta. Joo. Ja silloin mulla tuli vähän sellainen loppuunpalaamishetki, että alkoi tuntua siltä, että tämä on tässä, että niin kuin asiat ei etene. Ehkä siinä oli myöskin sitä uupumusta oikeastikin ja henkilökohtaisessa elämässä asioita päällä. Ja sitten niin kuin se, että mä olin tuolla telkkaripuolella yrittänyt tarjota mun ohjelmakonsepteja jo tosi monta vuotta. Siitä asti, kun olin 18-vuotias siihen päivään asti. Ja tuntui, että ne aina eteni tiettyyn pisteeseen, mutta mikään ei mennyt koskaan oikeasti läpi ja maaliin. Joo. Sitten siinä oli lähellä mennä semmoinen todella niin kuin ison budjetin ohjelma, mikä on mulle tosi niin kuin tärkeä ollut, että se menee läpi. Ja sitä niin kuin jumpattiin tosi pitkään ja mä tein siitä 10 versioita ja sitten siinäkin kävi niin, että ei se mennyt läpi. Ja silloin mä ajattelin, että mä heitän niin kuin hanskat tiskiin niin kuin tuossa niin kuin näissä telkkarihommissa. Mä lähdin niin kuin alalta pois, telkkaripuolelta. Sitten mä myin yhden mun aikaisemman yrityksen ja tavallaan ajattelin, että nyt mä otan takaisin sen nuoruuden. Mä en ollut kauheasti juonut silloin sitä ennen ja käynyt missään bileissä, kun mä olin aina töissä. Tai sitten niin kuin tein jotain yrittäjätoiminta-asiaa, kun muut oli bailaamassa. Niin sitten mä otin sen vuoden siinä niin kuin oikeastaan silleen sen kannalta, että kaikki arkirutiinit roskiin. Muutin paikkakuntaa, rakastuin yhteen naiseen eri puolilla Suomea, muutin sinne justiin hänen perässään. Kunnon välivuosi. Joo, kunnon välivuosi. Ja niin kuin just, että älä tee näitä asioita, niin mä tein kaikki ne asiat, mitä ei saisi tehdä. Eli kaikki rutiinit pois. Vakituinen tavallaan tämmöinen työ, mistä sä saat tuloa, se pois. Sitten muuttopaikkunalle, missä sulla ei ole yhtäkään ystävää, niin sinne. Siitä on helppo lähteä. Joo, siitä on helppo lähteä. Ja kyllä mä sanon, että silloin mä tajusin tavallaan aika pitkälti niin kuin sen, että rutiinit on oikeasti aika helkatin tärkeä asia elämässä, koska kyllä siinä äkkiä, niin kuin, vaikka olisi muuten elämän tasapainossa ja mullakin oli kuitenkin ihan rahaa silloin, kun mä olin myynyt tämän aikaisemman yritystoiminnan pois, niin aika äkkiä sitä alkaa lipsumaan ja jäämään, niin kuin voi syrjäytyä. Kyllä. Puhutaan syrjäytymisestä, niin se voi tapahtua joskus myös niin kuin ihan aikuisiellä. Kyllä, ja saat vähän niin kuin ehkä osviittaakin sitten niin kuin omalle kohdalle. Joo, ja kun se on sitten myöskin niin kuin itsellä ollut totta kai lapsuudessa, kun lapsuus ei ole kauhean helppo ollut, niin aika lähellä. Mutta sitä ehkä helposti alkaa, sit, kun meillä on arki turvallista ja näin, niin sitä alkaa kuvittella, että eihän tämä mulle voi käydä. Niin. Sehän voi ne on niitä muita, niin. Mutta kyllä se aika äkkiä saattaa käydä. Mutta toi oli semmoinen vuosi, kasvamisen vuosi. Joo. Henkisesti ja kyllä tavallaan siitähän mun yritystoiminta on lähtenyt oikeastaan niin kuin kasvamaan lopulta. Kyllä. Huomaatko nykyisessä tässä arjessa tai työssä yrittäjänä tai dokumenttialalla niin jotain haasteita? Haasteita? No mulla tulee ehkä semmoisia niin kuin mieleen, että mitä nuorena aloittavana yrittäjänä ei kannattaisi tehdä. Niin kyllä se varmaan on se, että kun aloittaa yritystoiminnan, niin sitä moni nuori yrittäjä ajattelee, että kaikki raha, mitä tulee pankkitilille laskusta, niin ne on mun rahoja. Ja tämä on aika tämä yleinen, mitä moni niin kuin puhuu, mutta toistanpa nyt sitä silti. Eli ne alvit kannattaa maksaa, koska kyllä tämä on se yleisin myöskin, mitä mä saan palautetta niin kuin yrittäjiltä, jotka sitten mulle niin kuin nuorena sanoo myöskin ja avautuu siitä, että kun tämä yrittäjyys on niin perseestä. Että kun näitä alveja nyt tulee ja aina ne yllättää ne alvit, että niin kuin tulee ikään kuin yllätyksenä, että nämä piti maksaa. Että kyllä se pitää se niin kuin asennoitua siihen asiaan, että ne verot pitää maksaa ja ne alvit pitää maksaa ja se alvi ei ole kuitenkaan sitä omaa rahaa. Kyllä. Siis tietynlainen taloustietämys niin kuin siihen. Kyllä se pitää olla joo ja sun pitää ymmärtää myöskin sitten taas laskuttamisessa se, että tämä on toinen pointti niin kuin nuorille yrittäjille. Että jotka on ollut verokortilla töissä, niin nehän ajattelee ehkä se, että jos mä vaikka laskuttaisin verokortilla 3 tonnia tästä mun palvelusta, niin okei, nyt kun mä oon yrittäjä, niin mä laitan sen 3 tonnia plus alvi, laskutan tästä, mutta ei se mene niin. Sun pitää kertoa se, mä sanoisin, että 1,7 ainakin kertoa se 3 000 euroa. Kyllä. Ja sitten vielä alvi päälle.
Niin, kun sä maksat kuitenkin itse kaikki niin kun, maksut siitä välistä, niin ei sulle jää käteen kuitenkaan siitä hirveästi. Just verot, kustannukset, niin, kaikki. Juuri näin. Eli jos sä tavallaan laskutat vaan 3 tonnia plus alvi, niin sä jäät siinä aika paljon tappiolla verrattuna siihen verokortilla työskentelevään 3 tonnia. Kyllä. Että se pitää niin mindsettiä osata myös muuttaa siinä kohtaa, kun yrittäjäksi siirtyy. Että... Kyllä. Ja siis tavallaan niin toi tulee monelle kanssa yllätyksen, että mun pitää oikeasti kertoa tämä. Se virallinen kerroinhan taitaa olla jotain 1,3 jotain. 1,37 tai 1,4, mutta kyllä mä sanon, että se 1,7 on aika tavallaan semmoinen niin kuin hyvä kerroin siihen kaikkeen, mitä sä teet kuitenkin siinä välissä. Kyllä. Ja otat kuitenkin riskinkin siinä sitten taas yrittäjänä aina. Kyllä. Ja tuo vielä sanon siitä, että kun se on se syy, että miksi ne sitten yleensä ne alvirahat jää, niitä alvirahoja käytetään itse, kun ei pärjää kato muuten. Ja se hinnoittelu on ehkä tullut sitten siinä. Kun se hinnoittelu, sä hinnoittelet itsesi liian matalasti ja sit sä et pärjää niin kuin muuten kuin käyttämällä niitä alvituloja. Kyllä. Ja sit sä oot kusessa sen jälkeen, kun sä oot käyttänyt ne alvitulot. Ja kohta sä oot velkaantunut. Kyllä. Onko sä itse joutunut maksaa tähän liittyen jotain oppirahoja? Kyllä, silloin nuorena yrittäjänä, kun niin mä en käynyt mitään tavallaan kuitenkaan yrittäjäkursseja tai muuta. Kyllä. Et lähdin aika umpimähkää ja tosi nuorena just yrittäjäksi, niin kyllähän silloin tuli just niin kuin ylitettyä äkkiä niitä budjetteja. Kyllä. Silloin ekoina vuosina, kun just saattoi, että käytti niitä alvirahoja ja sitten tavallaan niin kuin tuli vähän yllätyksen, että ai niin tosiaan, että näähän tosiaan pitää maksaa. Kyllä. Tuleeko sulle muita vinkkejä ihan nuorille tai niin kuin aloittaville yrittäjille, että mitä sun kannattaisi ehkä huomioida siinä kohtaa, kun sä mietit sitä omaa yritystoimintaa? Tietenkin pitää miettiä se, että se oma osaaminen, jos on oma osaaminen, mitä sä myyt vaikka muille palveluna, että tavallaan miten sä pystyt erottumaan sillä, että tekee pientä kartoitusta myöskin, että mitä muita toimijoita on, että tavallaan ei tule ensimmäisenä se mieleen, että joo, että perustanpa pizzerian ja Suomen halvimmat pizzat. Kyllä. On tämä perusmeemi. Että pitäisi ehkä miettiä, että miten mä erottaudun niistä muista ja mikä tämä mun palvelu tavallaan, miksi sitä tarvitaan. Että miksi ihmiset oikeasti juuri minun yritykseen tai juuri minulta ottaa tai tilaa nämä palvelut. Että kyllähän sitä on hyvä vähän niin kuin näissä TV-ohjelmakonsepteissakin on hyvä vähän haastaa itseään välillä, että onko tämä semmoinen, että voiko mä tuoda tästä jotain uutta esille tästä aiheesta. Joo, se niin kuin erottautuminen on tosi tärkeää, että se ei huku siihen bulkkiin ja sitten kaikki näyttää sille asiakkaalle myöskin ihan samalta. Just niin. Ja sitten vaikea tehdä päätöksiä, että se on sitten se hinta ja sitten se ei palvele taas sitä yrittäjää. Niinpä, ja se on juuri näin. Ja sitten tavallaan niin kyllä mä niin tällainen nyt pienten lasten isänä niin voisin sanoa sen, että nuo YEL-maksut, niin kannattaa miettiä sitä kanssa, että jos sä haluat jäädä vanhempainvapaalle joskus ja saada vanhempain rahaa, niin nämä YELit, mitä sä maksat, niin kuin mäkin olen maksanut minimiä välillä, niin se vaikuttaa siihen vanhempainrahan suuruuteen. Kyllä. Ja tuon kelkan muuttaa aika äkkiäkin, että jos nyt vaikka ajatellaan, että lapsi on syntymässä, vaikka nyt elokuussa, niin jos sä alat nyt maksamaan sitä niin korkeampaa YELiä ja maksat sitä vuoden, jäät vuoden päästä vanhempainvapaalle, niin se vanhempainraha on jo sitten sen vuoden mittainen, mitä sä oot maksaa sitä korkeampaa YELiä. Kyllä. Eli nyt jos sä oot maksanut vain minimiä, niin sä saat aika vähän sitä, ei kannata eikä jäädä. Että kannattaa miettiä tommosia asioita. Kyllä, ja hyödyntää niitä asiantuntijoita, jotka sitten niin osaa kertoa näistä asioista. Ei ole turhaan silläkään alalla ihmisiä töissä, että haluavat varmasti palvella. Ja ehkä sellainen negatiivisuus, että yrittäminen ei Suomessa kannata ja tämä on huono maa yrittää, niin on se totta, että tässä maassa on haastavampaa tietyt asiat kuin jossakin muussa maassa yrittäjänä, en mä sitä kiellä. Että asiat voisivat olla paremminkin yrittäjiä ajatellen, koska yrittäjät taas työllistää ihmisiä ja sitten taas meidän talous nousee. Kyllä. Ihmisillä on töitä. Mutta kyllä mä ajattelen, että se on myös omasta asenteesta paljon kiinni. Että jos aina vaan valittaa ja ajattelee, että tämä on ihan perseestä tämä maa ja Suomessa ei kannata yrittää, niin kyllähän sä voit valittaa. Kyllä, ja äkkiä se totuus muuttuu siihen. Että... Niin, kyllä. Ja sitten sulla on helppo löytää muita valittajia aina siihen, että... Kyllä. Ja sitten näyttää elämä hyvältä. Niin, ja siis tavallaan jää siihen negatiivisuuteen pyörimään. Että kyllä se positiivisuuden kautta moneen asiaan suhtautuminenkin on hyvä asia. On. Pidetään siitä kiinni. Mites, onko sun usko horjunut tässä matkan varrella? No joo, kyllä monessakin mielessä on horjunut välillä, mutta kyllähän silloin varsinkin alkutaipaleella, niin kun mä perustin näitä risteilykonsepteja, eli mä teen Suomessa niin kuin Suomen suurinta bileristeilyä Bailupaattia. Eli me vuokrataan 2 isoa matkustaja-alusta Baltic Princess peräkkäin, eli 4000 ihmistä suurin piirtein.
käy bilettämässä siellä. Me ollaan Suomen suurin tapahtuma tällä hetkellä. Ihan mieletön. Ja mä oon ainoa yksityinen henkilö, joka tekee, ja muutenkin ainoa, joka tekee 2 chartteria vielä. Ennen oli Goom-risteilyt, mutta Goomejahan ei enää ole. Ja tavallaan tää on vähän niin kuin uusi Goomi siinä mielessä, paitsi että meille voi kaikki tulla. Mutta silloin kun mä Bailupaattia perustin, niin mä olin aika nuori silloin. Tästä tulee 10 vuotta. Meillä on 10-vuotisjuhlavuosi lokakuussa. Tervetuloa Bailupaatille. Jatkot siellä. Mutta silloin kun mä sitä perustin, niin kun mä ekan matkustaja-aluksen vuokrasin, menin tuonne Tallink-Siljalle ja sanoin, että mä haluan vuokrata koko matkustaja-aluksen itselleni. Niin silloinhan mulle niin tuolla netissä kaikki rääpi päätä niin sanotusti ja sanoi, että kyllä täytyy olla ihan helvetin tyhmä jätkä. Että luuleeko se oikeasti, että se saa ton yhdenkään laivan täyteen? Ja kuis kävi? No, ensimmäistä 3 vuottahan oli ihan helvetin musta tappelua sen kanssa, niin kuin, että me saadaan tapahtuma nousemaan. Ja yrittäjyyshän on myöskin sitä, ja sijoittaminenkinhan on sitä, että tavallaan se on pitkäjänteistä toimintaa. Että sun pitää oikeasti kehittää ja rakentaa sitä ja kaatua aika monta kertaa siinä välillä, että ei se aina mene niin kuin silleen, varsinkaan tapahtumapuolella, että sä vaan luot jonkun konseptin ja tadaa, se on miljoona business. Että kyllähän sun pitää sitä brändiä kasvattaa. Kyllä ja oppii niistä virheistä. Kyllä. Että ensimmäinen vuosihan meillä tuli 20 tonnia varmaan siitä takkiin ylikki. Me maksettiin artistien palkat. Meillä oli siellä Arttu Viskari, Petri Nykort ja Teflon Brothers esiintymässä. Ja laivaan piti tulla 2000 matkustajaa, meillä oli siellä ehkä 500, jos sitäkään. Ja sitten sijoittajan sain siihen mukaan, startup-sijoittajan, ja hän laittoi sitten siihen rahaa kiinni, ja mulla itsellä olisi ollut varaa maksaa kaikkea. Niin kyllä me se eka vuosi siitä selvittiin hyvin, ja sitten mä ajattelin, että no okei, haluanko mä kuopata tämän tähän näin, ja kuunnella näitä muita, jotka sanoo, että sä epäonnistut tossa, ja olla silleen, että no ei vittu, nyt mä epäonnistuin, kun me ei tehtykään voittoa. Vai jatkanko me tätä? Ja sitten me jatkettiin. Toinen vuosi meni jo paljon paremmin. Ei tehty voittoa vieläkään. 3. vuosi meni aika +-0. Ja tapahtuma oli silloin aika täynnä. 4. vuosi tehtiin jo 70 tonnia voittoa. Että tavallaan niin kuin pitkäjänteisyys. Ja tavallaan niin kuin se, että jos sä annat toisten ihmisten määrittää aina niin kuin sitä, että niin kuin uskoa ja mitä sä itse teet, niin kyllähän se vaatii välillä sitä. Kyllä mulla välillä itsellä oli oikeasti semmoinen, että onko mä ihan vitun tyhmä. Koska niin kuin 1000 ihmiset tuolla netissä niin kuin tekee meemejä asiasta ja niin kuin pilkkaa sitä, että ei tämä tuo onnistuu. Niin kyllähän sä alat vähän kyseenalaistaa sitten. No, noin moni ihminen sanoo mulle. Mutta pitäisi kuitenkin aina muistaa se, että jos sulla itsellä on joku näkemys siitä asiasta ja sulla on laskelmia ja tietoa siitä, mitä sä teet, niin sit pitäisi vaan pystyä luottaa siihen juttuun. Kyllä. Ja luottaa itseensä. Ja luottaa itteensä. Koska jos et sä luota ittees, niin ei kukaan muukaan luota suhun. Et sä saa ketään sijoittajaa siihen tai ei sit koskaan tuu mitään. Ja kyllä mä sanoin, että se näkyy myös ulospäin, kun sä seisot 2 jalalla sen oman juttus takana. Kyllä. Niin sitten suhunkin ruvetaan luottaa ja lähteä Totta kai. Ja siis tavallaan kyllähän toi on tosi paljon opettanut. Ja se mitä mä haluaisin nuorille sanoa, kun mehän eletään nyt tällaista aikakautta, mun mielestä me ajatellaan kaikki onnistuminen rahan kautta. Kaikissa biiseissä räppärit puhuu rahasta ja naisista ja miehistä ja mitä ikinä. Mutta se, että on kalliita autoja ja diipadaaba. Mutta se, että voidaanko me kaikkea onnistumista mitata rahassa, niin mun mielestä ei. Koska tavallaan, jos mä ajatellaan vaikka Bailupaattia, että mitä mä opin siinä ensimmäisen vuoden kohdalla, vaikka me tehtiin ihan helvetisti tappioa, niin mä sain niinku ihan todella paljon suhteita ja kontakteja. Sitten kun mä puskin kuitenkin onnistuneesti läpi sen tapahtuman, niin mä sain myös luottamusta. Kyllä. Ja jonkinlaista respektiä joiltakin ihmisiltä. Että aina se ei ole se raha, se pääoma. Kyllä. Myös se, että mulla on nykypäivänä todella isot kontaktiverkostot, mä tunnen ihan hemmetin paljon ihmisiä, niin se voi olla joskus tärkeämpää kuin se raha ja arvokkaampaa kuin se raha. On aina joku, jolta kysyä, jos on joku asia, mikä askarruttaa. Niin, että älkää miettikö liikaa rahan kautta, kun se voi olla joku muukin joskus se juttu. Media-alan ihminen, yrittäjä, mistä sä haluat, että sut muistetaan 100 vuoden päästä? No kyllä mä toivoisin, että mut muistetaan näistä dokumenteista tietenkin, että mitä mä oon tehnyt, että joku niistä edes jäisi elämään silleen, että 100 vuoden päästä voisi olla joku tällainen, että joo, että joskus on ollut tällainen henkilö, joka on tehnyt tämän tyylisiä yhteiskunnallisia ilmiöitä ja aiheita käsitellyt. Kyllä. Että se olisi mun mielestä ihan kiva asia, että joku näistä olisi niin merkittävä aihe, että se vielä koskettaisi ihmisiä 100 vuoden jälkeenkin. Kyllä.
Ja kyllä mä niin kuin vahvasti näin uskon. Ja mä en tiedä taas niin kuin tapahtuman puolesta, mitä mä teen tuolla laivoilla, vuokraan 3 matkustaja-alusta ja muuta. Että voiko siitä hirveästi muistaa, mutta varmasti nämä niin kuin ihmisarvoasiat ja dokumentit, yhteiskunnalliset asiat. Ja kyllähän tämä yhteiskunnallinen vaikuttaminen mulla on ollut tosi niin kuin lähellä sydäntä koko ajan. Joo, kyllä. No niistä varmasti sut tullaan muistamaan ja siellä on varmasti myös niitä aiheita, mitkä ei tule valitettavasti kuolemaan myöskään. Että ne on ollut täällä jäisyydet ja varmasti tästä jatkuukin jonkun aikaa eteenpäin. Mutta positiivista kehitystä on tulossa, mutta myöskin on negatiivista kehitystä, että tämä menee koko ajan vähän näin. Kyllä, niin kuin vaakakuppi painaa milloin toisenkin suuntaan. Kyllä, hei, näin se on. Kiitos Sami, kun sä pääsit meille vieraaksi. Kiitoksia. Tämä on Alalla podcast.